Hei ja tervetuloa kaikille erityisopetuksen menetelmien kurssin strukturoidun tai järjestelmällisen opetuksen luennolle tai katsomaan luentotallennetta. Mä olen Katja Mynttinen ja koska varmaan aika monen teistä kanssa saattaa olla, niin me tavataan tai kohdataan nyt ensimmäisen kerran tällaisen niin kuin etäluennon tai luentotallenteen kautta, niin kerron vähän sen, että kuka täällä on vaasaamassa. Eli mä olen siis taustaltani erityisopettaja ja luokanopettaja, matikan aineenopettaja. Ja tällä hetkellä mä olen mun opetyöstäni opintovapaalla teen väitöskirjaa yliopistolla. Ja vuoden verran mä olen ollut nyt opehommista poissa. Mutta sitä ennen niin mä olen ollut opettajan töissä vuodesta 2009 ja olen tehnyt laaja-alaisen erityisopettajan töitä ja erityisluokanopettajan töitä ja myös olen ollut luokanopettaja. Ja nyt tosissaan sitten väitöskirjatutkimusta ja sitten opetan teitä vähän tällä erityisopetuksen menetelmäkurssilla parin sisällön osalta. Ja tänään tosiaan puhutaan strukturoinnista tai järjestelmällisestä opetuksesta. Mä tulen käyttämään itse sitä strukturointikäsitettä, koska järjestelmällinen opetus tai jäsentäminen olisi ehkä suomeksi aika kiva sana käyttää. Jäsentäminen on vähän laajempi, kun sitä strukturointia voi tehdä muussakin kuin opetuksessa. Ja ne asiat joskus joidenkin oppilaiden kohdalla voi olla aika sellaisia arkisiakin asioita, mitä strukturoidaan, vaikka ne on toki osa opetusta ja kasvatusta. Mutta mä olen ehkä tottunut käyttämään sitä strukturointisanaa, niin sillä pääasiassa tänään varmaankin mennään. Nyt ihan alkuun, niin mä oon strukturoinut teille sen, että mitä tällä luennolla tuleekaan vastaan. Eli tänään tullaan käsittelemään sitä, että mitä on struktuurit, mitä voidaan strukturoida. Sitten myös sitä, miten ja miksi niitä puretaan ja ne on tarpeen purkaa. Ja sitten vähän kohti käytäntöä, että miten voidaan strukturoida esimerkkejä osa aika elävästäkin elämästä. Niin sellainen rakenne meillä on tänään. Mutta nyt ihan ensi alkuun semmoinen pieni lämmittely, ehkä ajatuksen tasolla, tai sitten jos on kynää ja paperia, niin saattaa olla niin, että haluat jotain vähän piirtää tai kirjoittaakin. Eli ensin mieti, että mitä voisi pilkkoa jollain tavalla, jollain niin kuin sulle mielekkäällä tavalla tai mielekkäällä tarkkuudella osiksi. Esimerkiksi viime vuoden 2025. Tai jos tekisit pilkkomisen tähän viikkoon tai vaikka viimeksi kuluneeseen kokonaiseen viikkoon, että miten pilkkoisit sen. Tai sitten tähän päivään, niin tähän mennessä, tai sitten johonkin yksittäisen tapahtumaan, eli esimerkiksi just bussimatka tai autolla ajaminen johonkin, ruokahetki, vessakäynti, kahvin keittäminen, joku tällainen osio päivästä, jonka voi selkeästi erottaa sellaiseksi, että sen voi pilkkoa jollain mielekkäällä tarkkuudella osiksi. Niin valitse niistä joku ja jaa se. Sitä on vaikea sanoa, että kuinka monen osa, mutta niin monen osa kuin on mielekästä ehkä sitä. Tällainen ajatustehtävä tähän alkuun siksi, että tästä juuri on kysymys siinä strukturoinnissa, että me ruvetaan pilkkomaan joitain asioita jäsentämään, että millaisista osapalikoista se koostuu. Ja kun mietitään, että mitä struktuurit on, niin struktuurihan tarkoittaa rakennetta. Eli oikeastaan kaikki, mitä me havaitaan, niin on struktuuria. Osa on selkeästi ja paremmin jäsenneltyä valmiiksi, ja osa sitten taas vähemmän selkeästi ja ehkä huonommin. Joku ihminen osaa sellaisia ei niin näkyviä rakenteita niin itse selkeämmin omassa mielessään jäsentää ja toinen taas ei. Mutta kysymys on siis siitä niin, että luodaan niitä rakenteita. Eli jäsennetään ja selkeytetään sillä tavalla jotain kokonaisuutta, että se pureskellaan jollain tavalla helpommaksi ymmärtää. Ja strukturointi tekee niin kuin esimerkiksi jonkun vuorovaikutustilanteen pilkkominen osapalasiksi, niin se tekee
näkyväksi ja ymmärrettäväksi ja konkreettiseksi ehkä jotain sellaista, joka muuten olisi abstraktimpaa. Ja esimerkiksi jos kuvin strukturoidaan vaikka jotakin kahden ihmisen keskustelutilannetta, niin siinä siinä käännetään ja käytetään sellaisia sanoja, mitä siinä itse tilanteessa ei käytettäisi, mutta sitten kun se on struktuurina, niin se muuttuu konkreettiseksi. Sitä, että pystyy strukturoimaan jonkun tilanteen ja pilkkomaan sen osiksi, niin se vaatii taitoja huomata se hetki ja se, että mitä siinä ympäristössä tapahtuu. Ja sitten myös sitä, että pystyy huomioimaan toisten ihmisten reaktioita niissä tilanteissa, niin sillä tavalla pystyy suhteuttamaan omaa toimintaansa kulloiseenkin tilanteeseen sopivalla tavalla. Eli se on tavallaan ongelmanratkaisukyky, mistä siinä puhutaan, että pystytään pilkkomaan tilanteita pienemmiksi palasiksi. Se, että tietää jäsennellysti mielessään, että mitä tapahtuu nyt tai mitä seuraavaksi on tapahtumassa, niin se lisää turvallisuuden tunne. Sellaiset joko pidemmän kuin päivätason rutiinit tai pienemmät kuin päivätason rutiinit, niin ne tosissaan lisää sitä tunnetta, että tietää mitä tapahtuu. Ja siten voi olla merkitys sillä niin, että se kohentaa myös itsetuntoa. Ja tavallaan strukturointi, sit voi ajatella niin, että kun maailma on kaoottinen, asioita tapahtuu ja muuttuu ja paljon voi tapahtua yhtä aikaa, mitä kaoottinen maailma pysyy järjestyksessä sillä niin, että mielessämme tai sitten konkreettisesti pilkotaan niitä tapahtumia asioita pienempiin osiin. Kaikkia opetus- ja ohjaustilanteita voi strukturoida ja jossain määrin on syytäkin. Me opettajat tehdään sitä sitten eri tavoin. Tässä on nyt tällaisesta vuorovaikutustilanteesta, joka ei välttämättä jonkun kohdalla ehkä koskaan tarvitse muuttua näin konkreettisiksi sanoiksi, mutta tässä on esimerkki siitä, niin että miten puheenvuorot jaetaan. Tuolla on ylempänä täällä tällainen, että onko sun vuoro puhua vai kuunteletko, tai sitten on hiljaista työtä, jolloin ei tehdä kumpaakaan, ei olla vuorovaikutuksessa. Tai sitten se niin, että täällä on sun vuoro puhua, täällä on sitten toisten. Strukturointi voi tehdä silloin, kun on tavoitteena oppia joku uusi tieto tai taito. Eli mikä tahansa oppimistilanne on sellainen, mikä voidaan jaotella. Niin kuin nyt vaikka tällä luennolla, niin on tavoitteena oppia se, mitä on strukturointia, mitä voidaan strukturoida ja miten. Ja sitä, niin tämä on siksi oli strukturoitu ja sitten tässä on niiden pääotsikoiden alla olevat asiat, mitä käydään läpi. Jos tavoitteena on käyttäytymisen muuttuminen, esimerkiksi jollekin oppilaalle vaikka ruokalassa käyminen on vaikea tilanne, niin että siellä jostain syystä oppilas hermostuu, raivostuu tai jotain kevyempää, niin siihen todennäköisesti toivotaan muutosta. Niin sitten on ehkä syytä tarkastella, mitä siellä tapahtuu ja strukturoida sitä tilannetta uusiksi ja ruveta opettelemaan siihen uusia käyttäytymismalleja. Ja pitkällä tähtäimellä tavoitteena on itseohjautuvuus, eli sitä struktuuria käytetään ja strukturointia käytetään välineenä sillä ajatuksella, että jossain vaiheessa se joku konkreettinen apu voidaan saada pois ja se asia jäsentyy ihmisen mieleen, oppilaan mieleen niin, että siihen ei tarvita enää toisen ihmisen tai sitten jonkun konkreettisen apuvälineen tukea. Ja se vaatii kyllä suunnittelua. Eli strukturointi vaatii sen, että ensin havaitaan se, että mitä tapahtuu ja sitten sen jälkeen minun piti kurkistaa toiselta, mä näen tästä näytöltä, että mitä siellä lukee, niin havaita mitä tapahtuu ja sitten
tässä dialla nyt lukee, että sitten seuraa niin interventio, mutta itse asiassa ei, vaan siinä välissä sitten jo suunnitellaan ne, että mitkä ne on ne osiot siinä, ja sitten tulee interventio. Ja sitten havainnoidaan, mitä siitä seuraa, muokataan sitä struktuuria tai sitä, että miten sitä toteutetaan, ja taas interventio. Eli tavallaan se tavoite on se niin, että saada se toimimaan, niin se tavoite on se, että sama sykli kiertää niin monta kertaa, kunnes sitä saadaan toimimaan. Ja itse asiassa jos miettii niin erityisopettajan näkökulmasta, jos vaikka pääsee olemaan samanaikaisopetuksessa jonkun kanssa, niin jossain tilanteessa erityisopettajan tehtävä rooli voi olla just se niin, että havainnoi, että siellä on joku tietty tilanne, mistä on puhuttu, tai sitten sen huomaa siellä luokassa tai missä ikinä olettekaan, niin havainnoida sitä, mitä siellä tapahtuu, ja nimenomaan tunnistaa sieltä ne kohdat, missä ehkä voisi tarvitse strukturointia ja jonkunlaista struktuuria siihen tueksi. Ja sitten yhteistyössä sen opettajan kanssa, kenen kanssa sitä samanaikaisopetusta tehdään, niin suunnitellaan ja toteuttaa kimpassa se. Mutta että samanaikaisopetus on siitä tavallaan, että ei, monesti erityisopettajat saattaa puhua, tuntuu siltä niin, että mä siellä vaan seuraan jossain tilanteessa tai niin just vaan tunnistan joita asioita, mutta se on tärkeää, että siellä on tilanteita, missä on toiset silmät, jotka havaitsevat, että tämä on se, mikä toistuu, toi on se, mihin kaivataan muutosta, ja voisiko siinä olla esimerkiksi jonkunlaisen uuden struktuurin luominen paikallaan. Sen täytyy olla siis suunniteltua ja järjesteltyä, ja se on semmoista ennakoitavaa toimintaa, ja sen avulla luodaan turvalliset selkeät puitteet toiminnalle. Ja tavoitteena on se niin, että ne oppimiskokemukset olisi myönteisiä. Että aina, tai ettei olisi sellainen tunne niin, että koko ajan mennään niin kuin pylly edellä puuhun, vaan että se olisi mielekästä. Ja struktureiden avulla pystytään myös antamaan palautetta ehkä konkreettisemmin kuin muutoin kenties. Ja just tämmöinen arvioinnin apu, niin tämmöisen niin palautteen ja arvioinnin näkökulmasta, niin helposti sellaista konkreettista jotakin niin kuvallista struktuuria esimerkiksi tulee mieleen vaikka päiväkodissa tai varhaiskasvatuksessa, niin itsearvioinnin tukena on sellaisia niin kuin tykkään, en tykkää, että laitetaan päiväkodin toimia jotain kuvia, niin että tykkäätkö vai etkö tykkää ulkoilusta, tai tykkäätkö vai etkö tykkää kynähommista, alkuopetuksessa samantyyppisesti, ja sitten näitä voidaan arvioida myös sille, että onko helppoa vai vaikeaa, niin kuin itsearvioinnin ja sitten sen yhteisen arvioinnin niin kuin rinnalla. Mutta sitten toisaalta, jos ajattelee, että millaiseksi ihan niin kuin todistuksessa numeerinen arviointi menee, niin sehän on samantyylistä jäsentelyä ja luokittelu. Se niin, että sinne todistuksen tulee lopulta numero, niin sehän on vaan tämmöisen 7, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 7 niin kuin ikään kuin likertiasteikolla 7 välillä jaollinen, niin se, niin, miten, se on arviointi siitä, että miten osaa. Mutta kun se ei ole ainoa asia, esimerkiksi todistusarviointi, niin siksi vaikka arviointikeskusteluissa, kun se on puhetta ja se on sanallista, se arviointi ja palaute, mitä siellä käydään, niin sielläkin voisi olla hyödyksi sellainen niin, että siellä on tarjolla jonkunnäköinen rakenne, eli struktuuri nähtäville siitä, niin mitä mistä asioista siellä arviointikeskustelussa puhutaan. Ja tämä on varmasti kaikenikäisille kovin hyödykäs. Aikuisillahan kehityskeskusteluissa niin monesti on joku pohja, joka täytetään ja sitten niistä asioista puhutaan. Mutta oppilaat saattaa olla niin, että oppilaat tulee sinne arviointikeskusteluun vanhempiensa kanssa tai sitten silloin, kun niitä pidetään ilman vanhempia, mutta joka tapauksessa vähän sellaisena, että mitähän siellä tapahtuu ja saattaa jännittää, että sanokohan se opettaja nyt tästä ja tuosta. Ja opettajalla on mielessä hyvin jäsenneltynä se, että mistä asioista siellä keskustellaan, mutta meneekö se viesti perille ilman, että joku rakenne siinä olisi nähtävillä tai selkeästi seurattavissa, niin se on ihan hyvä semmoinen pohdinnan paikka.
Ja sitten arvioinnissa niin aivan esimerkiksi kokeista, se niin, että koe on strukturoitu tai sen rinnalla käytetään niin, että sitä pilkotaan jotenkin osiin, ehkä aikuisen tuella tai ilman, mutta se varmistaa sen niin, että siinä kokeessa esimerkiksi niin mitataan oikeita asioita. Ihan niin kuin ajatellaan niin, että ettei niin kuin jossain vaikka reaaliaineen, vaikka biologian kokeessa, ettei se kaadu siihen, että joku ei ymmärrä kysymystä, niin strukturoinnilla voidaan niin kuin varmistaa se niin, että esimerkiksi kokeissa, jos siellä on kohdat A, B ja C, että niihin tulee vastattua tai annetaan tukikysymyksiä tai jotenkin pilkkoen helpotetaan sitä etenemistä kokeessa, niin se varmistaa silloin sen, että se mitä kokeella yritetään mitata, niin sillä mitataan niin kuin oikeita asioita. Mutta sitten nämä kaikki nyt liittyy ehkä sellaiseen toisen tyylisen arviointiin, mutta ei ihan niin kuin semmoisessa arkisessa palautteenannossakin, niin strukturointi voi auttaa. Tässä on yksi esimerkki ihan tällaisesta, tämä on aika arkista, että miten menee siellä opitunnilla. Onko mennyt noin vai näin? Hyvin vai tarviiko rauhoittaa menoa tai ihan pysähtyä ja puhaltaa? Niin nämä on sellaista kuvallista tukea, mitä voi käyttää sen rinnalla, että vaan sanoo jossain, että jees, tai no peukkukin on sitten jo vähän sellaista kuvallista tukea. Mutta nämä konkretisoi sitä, että mitä haluan viestiä sulle siitä, että miten nyt toimit. No sitten, mitä voidaan strukturoida? Aiemmin jo sanoin niin, että periaatteessa kaikkia opetus- ja ohjaushetkiä voi strukturoida, niin kyllä. Mutta se, että mitä se siellä koulumaailmassa käytännössä on, niin kyllä opetuksen sisältöä voi strukturoida. Se, että mitä tapahtuu päivätasolla tai mitä tapahtuu tunnin sisällä. Ja yksinkertaisimmilla on kirjallisia ohjeita jossakin näkyvillä siitä, että mitä tällä tunnilla tapahtuu. Tai ei välttämättä yksinkertaisimmilla, mutta sellaisessa niin kuin arkikäytössä. Niin se on sellaista. Mutta sitten joku voi tarvitse vielä enemmän pilkkomista. Voidaan strukturoida tilaa, ja siis tämä tarkoittaa sitä niin, että merkitään, että mitä missäkin esimerkiksi on. Että täällä on kirjoja, tuolla on saksia, ja tuolla on, niin merkitään tilaan niitä asioita, että mitä siellä on. Aikaa voidaan strukturoida sitä niin, että konkreettisesti oppilas tietää tai oppilaat tietää, minkä verran johonkin on varattu aikaa, tai päivän aikataulu, tai oppitunnin aikataulu, tai sitten jonkun tehtävän palautuksen aikataulu. Paikkaa siis ihan luokassa sisällä koulussa, mutta tämä niin näkyy myös sellaisessa, että jos lähdetään jonnekin koulun ulkopuolelle, mennään vaikka on urheilukisapäivä ja lähdetään jonnekin vieraaseen paikkaan, niin siinä myös aikuiset tarvitsevat sitä struktuuria, että mihin me mennään, minkä näköinen se on se paikka, piirretään pohjapiirros tai merkitään jollain tavalla, konkretisoidaan sitä, minne mennään. Välineitä osittain liittyy myös tuonne tilailuun, että mitä on missäkin, niin mihin mitäkin käytetään, että on ohjeet kuviksessa, niin tässä vaiheessa sakset ja tuossa vaiheessa tämä kynä ja tuossa vaiheessa haetaan tarvikkeita tuolta, mitä mihinkin käytetään. Ja sitten käyttäytymistä, vuorovaikutusta mä ehkä sanoisin, että siellä on, että nimenomaan pilkota niitä asioita osiksi, että mitä tapahtuu, miten tervehdit jossain tilanteessa, miten aloitat ryhmätyön tai sitten siellä ruokalassa, niin se, että missä vaiheessa siellä tapahtuu jotain sellaista, mihin tarvitsee puuttua, niin katsotaan vaikka vaiheet läpi. Tässä otetaan nämä ja tuossa otetaan noin. Joskus niitä hermoromahduksia tulee just niissä tilanteissa, kun ei tiedä, mitä pitäisi tehdä tai mitä tapahtuu. Ja sitten henkilöitä, että kuka on, kenen kanssa työskentelet tuolla hetkellä tai kuka tulee tähän ja työtapoja, miten asioita tehdään. Tässä on varmasti vain sellainen pieni osa niistä asioita, että mitä voidaan strukturoida, mutta lähtökohtana on se, että mitä ne oppilaat tai mitä se oppilas tarvitsee. Sitten kun lähdetään tekemään, monesti ne on, niin kuin justiin jos puhutaan strukturoinnista, niin sitten puhutaan tällaisesta kuvallisesta tuesta.
Ja sitten puhutaan vähän päästä laminointikoneista, ja meitä on monenlaisia. Jotkut siitä tykkää ja innostuu kovin, jotkut ei tykkää. Mutta että ne, ketkä tykkää, niin kannattaa miettiä sitä, niin miltä siellä sitten näyttää, jos ryhtyy strukturoimaan kaikkea, että joka kaapin ovessa lukee, mitä siellä on, ja on nimilaput, ja on huonekaluismerkintöjä, mitä nämä on, ja on päivästruktuurit, ja viikot, ja kuukaudet, ja noin, että semmoista ehkä niin visuaalisten ärsykkeiden määrää suhteessa siihen tarpeeseen, niin kannattaa myös miettiä. Mutta sitten joka tapauksessa, mikä ikinä se onkaan yksilön, tai sitten monesti sanotaan niin, että siitä ei voi olla haittaa koko ryhmälle, jos joitain asioita strukturoi, mutta ei koko ryhmän tarvitse jonkun yksittäisen vuorovaikutustilannestruktureita esimerkiksi niin saada näkyville. Mutta jos ne on yksilön, sellaisia nimenomaan, missä yksilö tarvitsee tukea ja sitä lähdetään strukturoimaan, niin sitten ne kirjataan sinne oppilaskohtaisen tuen toteuttamista koskeviin asiakirjoihin. No ennen vielä tätä, niin jos miettii sitä niin, että mitä nyt sitten voi strukturoida, niin nyt me ollaan puhuttu tästä kouluympäristössä ja niin luokkaympäristössä, oppimisympäristöissä, mutta miten te itse strukturoitte vaikka näitä teidän omia opintoja, vaikka näitä erityisopetuksen opintoja suhteessa muuhun, mitä tapahtuu, tai sitten ihan vaan niitä opintoja. Miten tehtävät pysyy järjestyksessä, miten te tiedätte, missä pitää olla. Niin nämä on niitä asioita. Tai sitten niin, että miten oma koti on strukturoitu, että onko siellä siististi järjestyksessä asiat ja niin konmaritettu, vai onko siellä niin sellainen luova kaos, missä on lautaset ja missä on mukit, onko ne missä sattuu vai onko ne jossain omissa pinoissaan. Tai sitten vaikkapa oman perheen kanssa aamuisin niin töihin tai opintoihin lähtötilanteet. Ja jos siellä sattuu olemaan niin lapsia mukana, niin joskus puhutaan sellaisista kaauksista, niin miten se strukturoidaan. Ja tässä on nyt yksi esimerkki siitä, että miten esimerkiksi meillä strukturoitiin, kun joistain meidän perheessä tuntui siltä niin, että täällä on aamuisin kaos ja joutui menemään niskakireenä töihin. Eli mun puolisoni niin totesi niin, että on semmoinen olo niin, että on aina sellainen fiilis, että ehtiikö vai ei. Niin sitten eräänä päivänä hän tuli kotiin, hän on myös erityisluokanopettaja taustainen, niin tuli kotiin ja ilmoitti, että nyt on struktuuri ja se on tässä. Ja nyt tämä ei ole sellainen esimerkki just siitä sellaisesta vähän visuaalisia ärsykkeitä struktuurista laisinkaan, kun tuolla on magneetit ja muut. Mutta tällaisen hän toi ja se meni näin seuraavana aamuna. Et siellä on sekä näkyvillä se, että mihin aikaan tapahtuu herääminen ja sitten se kuvasi vieressä. Kätsästi samaan aikaan lähti niin kellonajat konkretisoitumaan. Se ei välttämättä ollut sillä hetkellä siinä tavoitteena. Ja sitten täällä on hienosti mun mielestä viimeisenä, niin sille uhkauksenomainen auto lähtee pihasta tähän aikaan. Mutta siihen auton ehdittiin. Näin esimerkiksi strukturoitiin meillä aamu. No mutta sitten sen, että me strukturoidaan opetusta, niin ne kysymykset, mihin sillä struktuurilla haetaan semmoista selkeyttä ja jäsennystä, niin on ehkä laajoja, mutta sitten ne vastaukset pitää olla konkreettisia, että mitä halutaan opettaa. Eli me strukturoidaan sisältö. Ja sitten, että miten, niin me silloin strukturoidaan menetelmää, millä tavoin. Tai viestintä, että onko niin kun sanat aina paras tai ainoa keino viestiä asioita, että miten kommunikoidaan. Ja sitten missä, siihen liittyen just esimerkiksi sellainen, mainitsin tuossa urheilupäivistä, mutta tämmöiset, sellaista kuulee ehkä opehuoneessa, että tämmöiset erikoispäivät on aina rankkoja niin kuin tietyille tyypeille.
niin ehkä tavallaan se, että no miksi niin on. Niin siinä poiketaan just rutiineista, niin se on jo, niin kuin se rikkoo sitä sellaista päivästä toisen struktuuria. Ja sitten se, mitä tapahtuu erikoispäivinä, niin se voi olla vähän sellaista niin kuin oppilaan näkökulmasta semmoista kellumista asiasta toiseen. Siitä on ehkä infottu suullisesti, mikä liittyy taas tuohon kommunikointiin. Mutta onko muuten? Niin sellainen, jotkut oppilaat tarvii jotain niin kuin kättä pidempää siihen konkretiaan, että mitä sitten sellaisena erikoispäivänä tapahtuu, jos koulusta vaikka lähdetään poiskin, tai vaikka oltaisiin siellä tutussa koulussakin, jos se on toisenlainen se päivä, niin siihen ehkä voi tarvitse jonkunnäköistä struktuuria. Ja sitten olla siinä, mikä on kenenkin roolit, se, että miten toteutetaan niin välineitä, mitä tapahtuu toiminnassa. Ja sitten arvioinnista, niin se, että miten sitä seurataan, miten saadaan palautetta. Se on kiinnostavaa oppilaista ja tärkeää myös tietää, että miten arvioidaan. Ja se, että ketkä on yhteistyössä suunnittelemassa, toteuttamassa ja arvioimassa. Ja sitten myös ihan tärkeää tämä, että millainen on se emotionaalinen ilmapiiri, miten se luodaan, että se olisi myönteinen. Ja sitten justiin se, että miten niiden struktuurien avulla voidaan niin kun tukea sitä tietoisuutta siitä, että minä olen tässä nyt pääroolissa oppimassa ja että miten se oikeastaan mulla sujuu ja mikä vaatii apua, missä mä tarvin apua. Niin struktuureilla voidaan tukea sitäkin. Sitten nyt on puhuttu teoriassa sitä, niin, että mitä ne on ja mitä strukturoidaan. Mutta sitten se on myös tosi tärkeää, jos meidän tavoitteena on struktuurien käytön tai konkreettisten struktuurien luomisen ja niiden käytön avulla se itseohjautuvuus, niin struktuurien purkaminen ja sen suunnittelu on myös tärkeää. Eli joidenkin oppilaiden kohdallahan tällaisen, että tehdään struktuuri, kuvallinen vaikka struktuuri jostain asiasta ja sitten noudatetaan sitä, kun se tuo sitä turvaa, niin sitten se voi aiheuttaa myös riippuvuutta tai semmoisista vihjeistä riippuvuutta, niin että on niin kuin jatkuva mahis kysyä ja varmistaa semmoista varmistelua. Tai sitten joskus niihin yhdistyy palkkioita, että on enää kuin palkkiojärjestelmä siihen, niin että kun tässä onnistuu, näissä vaiheissa kun onnistuu, niin sitten on joku palkkio. Niin se ei lisää itseohjautuvuutta. Ja jos tavoite oli kuitenkin se itseohjautuvuus, niin silloin tarvii suunnitella sitä, että miten tästä eroon sitten päästään. Että mikä on se, miten päädytään siihen vaiheeseen, että niistä pystyisi luopumaan. Ja se on myös tärkeää suunnitella sitä. Mutta täytyy sanoa, että mulla ainakin helposti on voinut käydä niin, että ne jää, sit kun ne jää vähän itsestään. Ja niinkin voi joskus käydä, mutta se ei ole silloin ollut kauhean suunnitelmallista. Joskus niin luonnollisesti joitain asioita, että sitten se vaan unohtuu käytöstä, niin niinkin voi käydä. Mutta on tärkeää suunnitella sitä eteenpäin niin, että miten niistä sit pystytään luopumaan. Otetaanko pala kerrallaan pois jotain, ja sitten niin, että se harjoittelu, jonkun taidon tai opettavan asian harjoittelu päättyy vasta sitten, kun se taito hallitaan ilman vihjeitä tai ilman jotain konkreettista tukea. Ja tavoitteena on kuitenkin sen, että pystyy toimimaan itsenäisesti ja sen tilanteen tarkoituksen mukaan. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että se asia, joka on ollut strukturoituna jotenkin konkreettiseksi, esimerkiksi kuviksi tai miten tekstiksi tai miten onkaan, niin silloin se asia jäsentyy sen ihmisen niin kuin omassa mielessä tarpeeksi selkeästi, ettei tarvitse siihen sitten enää jotain lisätukea. Eli ne voi kyllä ohjata niin kuin oppimista ja toimintaa, mutta sitten mitä enemmän pystyy sit säätelemään niitä struktuureja, tietoisesti käyttämään niitä itse, niin silloin alkaa olla itsenäisempi. Tätä on vaikeaa kääntää ehkä sanoiksi näin tämmöisellä abstraktilla tasolla, mutta katsotaan kohta muutamia esimerkkejä sieltä. Eli tästä miten.
on puhuttu, että pilkotaan kokonaisuuksia, ennakoidaan, pistetään toimintavaiheisiin. Mutta sitten on myös tällaisia niin kuin, tilanteisiin virittymisiä. Että esimerkiksi tämän luennon niin kuin alussa oli se, että mietin vaikka sun tämän päivän osalta hetkeä kahvinkeitto, niin siinä sä virityt siihen, että sä ajattelet, että no kahvinkeito, mä jaan, otan sen pannun ja otan veden ja vesikeittimeen ja ne vaiheet, niin silloin virittäydyt ajattelemaan sitä pilkkomista tai itse sen tilanteen kesken. Ja samoin niin kuin lopetustilanteissa, että välillä voi olla tosi tärkeää, itse asiassa monille oppilaille on tosi tärkeää tietää, milloin joku asia loppuu, milloin joku harjoitus loppuu, miten se loppuu, mistä mä tiedän, että mä olen valmis avointen tehtävien äärellä, niin tosi vaikeaa joka tapauksessa. Mutta milloin ja mistä tiedän, että joku asia loppuu, niin sitä voi olla tarpeen strukturoida. No sitten opettajana ihan siinä, että millaista matskua käyttää, ja käytännössä tämä tulee vasta ihan siinä, että millaisia kirjoja niin kuin valitsee, miltä oppikirjat näyttää, vaikka jonkun kielen niin kuin oppikirjat tai matikan kirjat, ja varsinkin jos niitä pääsee valitsemaan niin kuin yksilöille tietynlaisia kirjoja, niin sitä kannattaa miettiä. Ja sitten on sellaisia koritehtäviä olemassa, mikä on niin kuin käsitteenä tavallaan koritehtävät, tullut alun perin vähän niin kuin autismiopetuksesta, mutta sellaisia, että sulla on, kumminkohan päin nyt näyttämään aloitan täältä. Täällä on hyllyssä koreja, vaikka että sulla on 4 koritehtävää, siellä on kori 1, 2, 3, 4, sun edessäsi on pöytä ja toisella puolella on tyhjä hylly. Ja sitten niitä koritehtäviä tehdään niin, että otat korin 1 siihen pöydälle ja siellä on ohje ja välineet, mitä tehdään. Se voi olla vaikka banaanin syöminen, niin siellä on banaani, harjoitella välipalon syömistä. Sitten siellä lukee, että kuorit banaani, syö banaani, vie banaaninkuoret roskikseen. Ja sitten on valmis, niin se mitä jäljelle jää, paitsi banaaninkuoret, niin koriin ja valmiitte hyllyyn. Ja seuraava tehtävä ja seuraava tehtävä. Niin ne koritehtävät on sellaisia, että ne itsessään jo sisältää sen struktuurin. Ne on niin kuin siihen ikään kuin sisäänrakennettuna. Joissain se on itsessään ja jonkunlaisissa asioissa niin se on nimenomaan opettajan tehtävä jäsennellä se ja miettiä, että tarvitaanko tähän jotain tukea rinnalle. Ja just visualisointiin, sitä se on paljolti. Tauottamisen se niin, että voiko lähteä käymään jollain pikkujalottelulla tai vessassa tai mennä terottamaan kynään tai on kaikilla sellaisia, missä tilanteissa on tauot. Niin sellaista kannattaa. Mä tein joskus, että mä otan jonkun värisen tussin ja sanon niin, että mä pistän tuossa on toi tehtävä, tähän piirrän pallon, niin siinä on sun tauko, voit lähteä käymään jossakin ja seuraava ja tauko. Niin tietää niin, että tuossa tulee paussi, että mä jaksan, mutta tuossa tulee näin. Ja sitten ihan tiedon hankinnassa, siis kun selvitetään mitä tahansa asiaa, tokaluokan ympäri horrostavia eläimiä lähdetään etsimään tietoa, tai sitten se on eri asia, mistä tietoa etsitään vaikka 8-luokan maantiedossa, mutta se on strukturointia, että niin kuin muistinpanojen tekeminen, että onko se niin kuin ajatuskartta, mikä siitä tehdään, tai ranskalaisin viivoin, niin sehän on sen tiedon strukturointia, ja siihen tarvitaan pienestä asti apua. Kaikki tarvii, ja sitten jotkut tarvii myöhemmin vielä uudestaan. Se, että ajatuskartta on käsitellyt silloin tokaluokan horrostavien eläinten kanssa kaikkinkaan, niin se ei tarkoita, että 8-luokalla, kun lähtee etsimään tietoa jostain esitelmästä, minkä tekee maasta, niin osaisi sitten tehdä se ajatuskartta juuri siitä. Tai just niin kuin tuossa on niin, että koodaaminen, niin sellainen ohjelmointi, mitä lähdetään tekemään, semmoinen visuaalinen lohkokoodaaminen, niin sehän on kaikessa yksinkertaisuudessa juuri tällaista pilkkomista ja strukturointia, mistä vaiheista koostuu se niin, että mitä tällainen koodipätkä saa aikaan. Ja tavoitteena on se niin, että tulee niitä kokemuksia siitä onnistumisesta. Tässä on nyt just koritehtävistä esimerkki. Siinä on just 4 koria ja 5 siellä ylähyllyllä. Ja sitten kuvin on itse asiassa tässä on linkkikin tuonne nettisivulle, niin
voidaan tehdä tämmöisiä sosiaalisia tarinoita. Eli se voi olla, että kirjoitetaan, piirretään tai kuvin ilmaistaan jo niin kuin selkeästi tai konkreettisesti joku asia, joku sosiaalinen tapahtuma. Se voi olla just se ruokalakäynnistä voidaan tehdä sosiaalinen tarina. Jonotat ruokalassa, otat tarjottimen. Seuraavassa kuvassa on, että otat harukaveitsen ja siitä eteenpäin. Ne on sellaisia, että sitten kun niitä käydään läpi, niin se kannattaa käydä oppilaan kanssa puhua niin kuin minä-muodossa sitä läpi, että menen ruokalaan, seison jonossa. Ja tavallaan, jos se on esimerkiksi käyttäytymiseen liittyvä asia, mitä siinä strukturoidaan, niin siinä voi olla myös niin kuin se huono vaihtoehto, mutta sitten siinä ilmaistaan se hyvä, se toivottu toiminta, mitä siinä tapahtuu, niin se strukturoidaan. Ja sen seuraukset, että mitä siitä sitten seuraa niin kuin siitä hyvästä vaihtoehdosta, toki vaihtoehtona myös niistä huonoista. Ja siis tämmöinen on hyvä siihen niin, että jotain haastavia tilanteita, just se niin, että jollain aina on pakko hajoa siellä ruokalassa, niin sen läpikäymiseen tällainen voi olla hyvä. Tai just ennakointiin, tai sitten joidenkin välkkätapahtumien vaikka jälkipuintiin. Niin tällä tavalla voidaan etsiä ratkaisuja ja käyttäytymismalleja sitten tähän. Ja nimenomaan tällaisista, kun ne on näistä sosiaalisista vuorovaikutustilanteista, niin niissä, kun me tavataan toistemme kanssa ja ollaan ja puhutaan, tai vaikka esimerkiksi välituntitilanteet, joita alakoulussa on 4/4 koulupäivästä, niin sosiaalisessa vuorovaikutuksessa tapahtuu paljon asioita, joita harvoin muunnetaan sanoiksi, saati sit kuviksi tai käydään läpi jotenkin jälkikäteen, paitsi jos on mennyt pieleen. Niin tällaisen kuvantamisen tai kirjoittamisen tai vaikka äänittämisen avulla, niin tämmöiset abstraktit asiat ja vaikka jotkut muutokset, mitä on tapahtunut, niin ne selkiytyy. Ja sitten tavoitteena oli lisätä just itsenäisyyttä niissä tilanteissa, vaikka siellä välkällä tai sitten siinä ruokalan menossa. Ja auttaa toimimaan sillä tavalla niin, että se on niin toivottavaa ja semmoista sosiaalisesti hyväksyttävää ne tilanteet tai ne tapahtumat, mitä siellä on. Ja sitten nimenomaan, kun näihin tilanteisiin sosiaalisen vuorovaikutuksen liittyy aina tunteet, niin sitten se parantaa sitä niin, että miten niitä ymmärretään, miten hallitaan sitä käyttäytymistä niiden tilanteissa heräävien tunteiden pohjalta. Tässä on esimerkiksi nyt just sellainen, niin että on Lexi, joka ehkä on aiemmin heittänyt vaatteita lattialle tai riisunut vaatteet rappukäytävässä, niin nyt tässä on sosiaalinen tarina vaiheittain siitä, että miten saadaan se niin kuin toiminta olemaan toisenlaista. Noin. Piirtäminen on yksi tapa strukturoida asioita, joita siinä on paljon hyvää niin kuin itsessä ihan suunnitellustikin, mutta mistä mä ajattelen niin, että mä olen niin kuin opettajana käytän jonkun verran piirtämistä ihan vain siksi, että mä huomaan siinä tilanteessa, että voi jehna, nyt me ollaan bussissa matkalla sinne urheilukisoihin ja kyllähän mä kaikille yhteisesti kerroin tämän, mutta tässä on tämä kaveri, kuka tarvisi ehkä jotain niin kuin konkreettisempaa kättä pidempää, joten sitten siellä bussissa niin mä istun hänen viereen ja otan kynän ja paperin ja niin kuin konkretisoidaan siihen, että nyt ensin me mennään sinne ja on yhteinen alkulämmittely ja sitten seuraavaksi ja niin kuin piirrän sellaisen vaiheittain siitä, että mitä tapahtuu. Mutta piirtäminen niin on siitä just hyödykäs juttu, että siinä kun sä samalla piirrät ja jotain asiaa puhutaan, niin se hidastaa sitä puheen tempoa ja sitten se piirros ja lopulta niin kuin näkyville, että sitten siihen voi palata, että tuossa oli tuommoinen ja tässä oli näin ja kysyä ihan samalla tavalla kuin semmoisesta toisenkinlaisesta kuvastruktuurista olisi mahdollista, mutta se voi toimia jo siinä hetkessä vuorovaikutuksessa. Se myös jäsentyy siinä järjestyksessä, se ei ole valmiiksi näkyvillä jo, vaan se jäsentyy pikkuhiljaa. Joskus kuvastruktuureita voi käyttää myös siten, niin että niitä alun perinkin laitetaan näytille tavallaan vain vaihe kerrallaan, eikä välttämättä koko tavoite kerralla, riippuu mikä milloinkin on se tavoite.
kunkin ryhmän tai oppilaan kanssa. Just sitä, niin, mitä vaikka Välkällä tapahtui, niin siitä rakennettava sosiaalista tarinaa niin, ja semmoisia syy-seuraussuhteita, että mitä siellä tapahtui, niin niitä voi hyvin kanssa piirroksiin strukturoida. Tai henkilöitä, niin kuin, että missä se oli ja missä toi oli, että mitä siinä tapahtui. Kun nyt on talvi tällä hetkellä, ottaa kohta, kun ne alkaa ne lumet sulamaan, niin sitten Välkällä noin pienet tykkää tehdä ainakin sellaisia, alakoululaiset kaivaa sellaisia jokia sinne, niin sitten mitä tapahtui, että miksi siellä hermostui joku sulle, kun sä menit seisomaan sinne sen kaivun päälle ja tukit sen, niin sen takia sieltä lensi nyt sitä lunta sua päin. Toki väärin, sellaisia just, että mitä siinä tapahtui, jos ei ymmärrä niin, että mistä toiset suuttui. Sellaisia asioita voi tehdä myös sosiaalisia tarinoita piirtämällä. Ja siten voi ymmärtää ehkä just eri näkökulmia. Ja ei tarvitse olla hyvä piirtäjä tehdäkseen tätä, vaan se merkitys on semmoinen oleellinen. Tässä on esimerkki siitä, että koulutaksi kyydissä Maija istuu taksissa, hän ei saa seisoa ja hän ei saa seistessä nousta lyömään Timo kuskia, vaan Maijan kuuluu istua. Ja sitten nyt Antti opettaja ja Maija käy tätä keskustelua. Antti antaa ohjeet, että miten Maijan tulee toimia. Ja tässä tilanteessa Maija ei saa huutaa Antille, vaan sääntö on loppuviimein se, että taksikyytimatkalla ei saa seistä ja lyödä kuskia. Sellainen ehkä, mitä niin kuin tämmöisten, varsinkin niin kuin näissä sosiaalisissa tarinoissa, että sellaisia vuorovaikutustilanteita, mitä strukturoidaan, niin tavallaan se, että jos sen tekee valmiiksi, tai jos ei se rakennu siinä vuorovaikutuksessa, niin se niin, että jos ne on tehty valmiiksi, niin se niin, että se rakennettu, jos sä teet struktuurin jostain asioista, niin se on niin kuin sun ajatukset ja tuntemukset ja sun suunnitelmat ja sun käsitys siitä tilanteesta. Eli ehkä sellainen kysymys just siitä, että miten kuka voi määrittää, kuinka tulee toimia. No tässä aiemmassa esimerkissä just, niin varmaan kaikki jaetaan ymmärrys siitä, että näin se on, että ei taksikyydissä saa nousta lyömään kuskia. Mutta se voi olla just se asia, mikä on epäselvä sille oppilaalle, kenen kanssa sitä käydään läpi. Siksi se miettiminen, niin, että millä perusteella niin on. Tai sitten jossain tilanteissa, mitkä ei ole näin selkeitä, niin kuin siellä Välkällä monesti on, sitä kannattaa miettiä, että miten niitä asioita läpikäy. Varsinkin sen vuoksi, että jotkut voi just ottaa sanatarkasti sen, että mitä siellä sosiaalisessa tarinassa sanottiin, mikä oli lopputulema ja mikä on nyt se sääntö esimerkiksi. Sitten on tämmöisiä käytännön, nämä on ihan sellaisia malleja vaan joistain niin kuin kuvallisista struktuureista. Tässä on tämmöinen kiukkuasteikko, että onko iloinen ja hyvän tuulinen fiilis vai kiukkunen. Ja sitten siellä on sellaisia niin, että jos mulla on tällainen ahdistuksen tunne, niin miten toimin se toivottu toimintatapa, ja tässä on muitakin. Mä käyn aika nopsasti läpi, mutta nämä luennon diat sinne Moodleen teille nähtäville, niin voi palata tänne. Tai täällä on justiin retki, sirkusretki, niin tämä on ihan rivi kerrallaan etenee. Ja tässä on se, niin, miten me käytiin retkelle ja päätyy sitten siihen, että koululle tullaan ruokailuun. Tai hammaslääkärikäynnin strukturointi tämmöisenä samanlaisina niin kuin kuvina. Ja tässä on lentomatka. Tai itse asiassa, onko tässä niin koko matka? Oliko se niin? Haetaan laukut. Juu, kyllä. Lentomatka kotiin. Ja sitten tässä on sellainen ihan tämmöinen käytännön, se niin, että miten tämmöinen koulutehtävä on strukturoitu. Mitä tavaroita tarvitaan, mitä niitä pitää tehdä kuvistunnilla. Niin tällainen struktuuri. Noin. Me jatketaan tästä sillä järjestelmällisen opetuksen demolla. Ja siellä niin käytännöllisemmin vielä käsitellään sitä, mitä ne on, ja harjoitellaan struktuurin käyttöä. Ja monen kanssa teistä luultavasti sitä ennen me tullaan näkemään myös motoriikan demolla.
Tosiaan nämä diat tulee ja sinne Moodleen tulee tämän tallenteen kanssa teille nähtäviksi. Niin, kiitos tästä kerrasta ja näkemisiin.